Moro ja tervetuloa uuden jakson pariin. Ihan ensinnäkin haluan pahoitella sitä, ettei tullut pitkään aikaa uutta videoa. Mulla on aika kiireistä nyt koulun osalta ja näin muutenkin. Toivottavasti ymmärrätte, että videoiden lataustahti nyt tulee olemaan hetken aikaa vähän hitaampi. Anyway, selittelyt sikseen, käydään itse ruokalajin kimppuun. Eli tänään menussa löytyy tällaista japanilaistyylistä friteerattua kanaa. Eli leivitetään kanaa semmoisessa pankojauhossa, paistetaan. Sitten tehdään myös semmoinen hapanimella kastike ja kaalisalaatti siihen sivuun. Tsekataan mitä raaka-ainetta löytyy. Eli ensimmäisenä tällä löytyy kanan rintafileitä, 3 kappaletta. Ja sitten leivitykseen me tarvitaan kananmunaa, vehnäjauhoa ja sitten tätä pankokorppujauhoa. Sitten on riisiä, sushiriisiä. Sitten on kaalisalaattiin tarvittavat sitruuna ja kaali, tosi simppeli. Ja sitten täällä löytyy nämä kastikeainekset, eli ketsuppia. Sitten täällä on valkosipulia, inkivääriä, valkoviini, worcestershire kastike, miriniä ja soijaa. Ja sitten viimeistelyyn täällä on kevätsipulia ja kevyt majoneesia. Elikkä tällaisella raaka-aineella lähdetään liikenteeseen. Aloitetaan siitä, että tehdään tämä kaalisalaatti valmiiksi. Salaatti on ehkä vähän harhaanjohtava nimi siinä mielessä, että mä vaan suikalan tämän kaalin ja sitten maustan sitruunalla ja vähän suolalla ja pippurilla, mutta semmonen tosi simppeli ja raikas. Näin, elikkä mä ihan vaan puolitan tämän ja sitten tästä voisi leikata semmosia suikaleita. Mä jätin tää aika isoksi, jos tästä tykkää pienempää, niin sitten by all means tehkää niin. Eli kaali suikaloitu, tosi yksinkertaista. Otetaan vielä sitruuna, tommonen puolikas. Ja puristetaan sen mehu. Tosiaan ei tarvi käyttää mitään sitruunapuristimia, laittakaa vaan haarukka tälleen. Ja sen jälkeen puristelkaa sitä sitruunaa tässä sen haarukan ympärillä. Kaikki lähtee aika kivasti sieltä. Eikä se haittaa, jos se siemeni on, ne menee kuitenkin sinne pohjalle sitten. Sitten kevyt pippuri. Ja vielä kevyempi suola. Eli käytännössä tällainen coleslaw ilman majoneesia. Meillä tulee majoneesia siihen ruokaan muutenkin, niin ei tarvii mitään ekstra raskautta tähän. Mä tykkään tästä tälleen, tosi hyvä. Laitan tää vaikka jääkaappiin odottamaan hetkeksi. Eli seuraavaksi käsitellään tää meidän kana. Huomaatteko, mä aina sanon näissä meidän, vaikka eihän se kenenkään muu kuin minua, mutta se on joku tällainen TV-kokkien, aina sanotaan, että meidän tämä ja meidän tuo. Niin, meidän kana laitetaan tänne. Ja tää seuraava vaihe, minkä mä tuun tekemään, on täysin vapaaehtoinen, mutta se kannattaa tehdä. Eli tähän tarvit minigrip-pussin, suhteellisen ison, ja sit lihanuijan. Lihanuijaksi käy periaatteessa mikä tahansa muukin, jolla pystyy vaan käsittelemään ja nuijimaan. Mutta laitetaan tää kana tänne minigrip-pussiin näin. Ja miksi mä nuin tätä kanaa, on ihan sen takia, että se tasottuu ja kypsyy tasaisemmin, koska täällä on kuitenkin aika paksu tämä pää ja täällä on sitten taas niin ohut, että tää helposti ylikypsyy ja sitten tää voi jäädä jopa raaaksi sisältä, joten kannattaa nuijia yleensä kanarinta. Ja tällä tavalla saat muutenkin tähän kanaa enemmän sitä paistopintaa, sitä rapeutta. Varsinkin nyt kun me paneroidaan tämä kana, niin saadaan enemmän sitä niin kuin crispy-pintaa siihen. Se riittää. Ei haluta kuitenkaan liikaa sitä hakata, ettei se mene rikki. Pysyy kasassa. Mut nyt niin kuin näkyy, jos verrataan tällaiseen rintafileeseen, niin se on huomattavasti vähän litteempi ja tasaisempi. Eikä siellä ole tällaista hirveitä paksuuseroa tässä, niin suosittelen ehdottomasti, ihan vaikka paista sitten peruskanafileitä, niin tällä tavalla te saatte siihen mehevän tasaisen kypsyyden. Ja sitten tosiaan toistetaan sama prosessi niin monta kertaa kuin näitä fileitäkin on. Näin, ja siinä on kaikki meidän kanafileet nuijittuna. Ihan kevyt suolaus tuohon pintaan molemmilta puolilta. Näin, antaa niitä hetki levätä siinä. Ja sillä välin kun toi kana vähän imee sitä suolaa itteensä, niin otetaan pieni kattila
ja mitataan ne kastikeainekset tähän jo valmiiksi. Eli ensimmäisenä siihen tulee ketsuppia. Aika reilusti. 2 desiä. Tää on tosiaan semmonen vähän japanilaistyylinen hapanimellä kastike, niin tää ketsuppi ja toi mirin tuo sen makeuden tähän. Noi. Ja sitten otetaan soijaa. Laitetaan ihan semmonen 2 ruokalusikallista. Ei paljon. Sitten Worcestershire kastiketta. Tää sitten tuo sitä happamuutta. Laitetaan desi. Näin. Melkein koko pullo menee tässä. Sitten miriniä. Tää on tällaista makeeta riisiviinietikkaa, mitä aika monesti sussissa käytetään esimerkiksi. Niin laitetaan tätä semmonen 0,5 desiä. Noi. Sitten mulla on täällä valkoviiniä. Tää on Rieslingiä. 0,5 kuivaa. Kuiva olisi tähän tarkoitukseen paras, mutta ei ole paljon väliä, täällä mennään nyt. Noin. Sitten semmonen vajaa teelusikallinen inkivääriä. Jos on tuoretta, niin käyttäkää sitä ehdottomasti. Näin, ja sitten vielä 2 kynttä hienonnettua valkosipulia tonne sekaan. Näin. Annetaan tämän nyt olla vielä hetki tässä ja leivitetään seuraavaksi toi kana. Ja tosiaan leivittämiseen tarvii siis vehnäjauhoa, kananmunaa ja tätä panko-korppujauhoa. Tää on vähän tällaista karkea jakosempaa kuin perinteinen korppujauho. Tätä saa yleensä sieltä Japanin hyllyltä tai sieltä Aasian hyllyltä, ihan perusprismoista ainakin. Elikkä otetaan siinä järjestyksessä, otetaan kana, filee, pyöritellään se ensin vehnäjauhossa. Suurin piirtein, että se peittyy kokonaan siihen jauhoon. Näin. Sitten kananmunaa. Näin. Ja sitten lopuksi tänne pankojauhoon. Tulee semmoinen kiva kuori, joka peittää kokonaan tämän fileen. Näin. Laitetaan se tänne lautaselle odottamaan. Ja sitten ei muuta kuin toistetaan sama prosessi lopuille. Näin, ja sitten kun meillä on tässä kanat nätisti leivitettynä, niin viedään ne tänne odottamaan paistoa. Eli täällä on tää kastike, laitetaan se tonne neloselle keskilämmölle, keitellään sitä sen aikaa kasaan, että se viini siitä ehti haihtuu, tai siis se alkoholi haihtuu siitä, sit se on valmis. Sitten laitetaan kutoselle tämä pannu, siellä on öljyä, ja sitten täällä on tämä sussiriisi keittymässä. Edelleenkään en nyt rupea näyttää, miten sussiriisi keitetään. Se tulee sitten sussijakson kanssa, sellainen on tulossa toiveruokajaksona, voisin luvata jo tässä vaiheessa. Mutta katsokaa netistä, että miten se keitetään, jos ette sitä osaa. Ja elikkä nyt vaan keitellään kastiketta, paistaa ihan kohta kanat, odotellaan, että pannu lämpöä. No niin, öljy alkaa olla kuumaa. Tää on nyt hetken tässä keittynyt kasaan, antaa sen keittyä rauhassa. Sitten laitetaan ensimmäinen kana pannulle ja paistellaan se. Silleen kullanruskea molemmilta puolilta ja rapea. Sitten kun on hetken paistunut, niin käännetään, että se kataa väri. Oikein hyvä. Niin kuin kuulee, niin on rapsakka. Sitten paistellaan vielä toista puolta samannäköiseksi. Noin, siinä ensimmäinen. Laitetaan se tähän lautaselle, jos on tätä paperia. Enimmät rasvat imee sinne. Sitten voitaisiin paistaa nämä kaikki. Loput 2 tässä samalla kertaa. Näin. Ja sit näille sama homma, paistaa molemmilta puolelta kullanruskeiksi. Kastike on täällä valmis, laitetaan se ykköselle. Antaa sen olla siellä. Riisi on varmaan aika lailla valmista. Ja mä pilkoin tänne sillä välin, tässä on kevätsipulia ja sitten täällä on majoneesia viimeistelyyn. Ja ei tässä muuta, mennään suoraan siihen pleittausvaiheeseen.
No niin, aloitetaan laittamalla sussiriisiä tällaisessa muotissa tähän. Näin. Ja sitten koristeeksi ja vähän tekstuuria tuomaan, niin unikon siemeniä. Sitten tätä kaalisalaattia, mikä tehtiin aiemmin. Kanan päällä tätä hapaimelkastiketta. Sitten majoneesia. Kevyesti. Viimeistellään vielä tuoreella kevätsipulilla. No niin, ja tällainen annos saatiin tänään aikaiseksi. Tosiaan, vaikka ei ehkä siltä vaikuta, niin tämä on todella nopea tehdä ja aika helppokin loppujen lopuksi. Suosittelen kokeilla itse tehdä ja tämä on todella hyvää. Tässä on semmoinen kiva balanssi erilaisia makuja ja tekstuureja. Että toi rapea ja roiskuva kana ja sitten toi raikas sitruunainen salaatti ja riisi, niin aika hyvin täydentää toisiaan. Varsinkin ton hapaimella kastikkeen kanssa, niin se on tosi hyvä. Mutta hei, me ruvetaan nyt syömään. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin teetään sen ihmeessä nyt ja kerro kanssa kaverille. Nähdään seuraavilla videolla.